voi perhonen. This was troll. No vielä saatiin levää. Hei, nyt 3000, 3000. Nämä on kaikki kertaa 29. Ei. Mut miettikää, voi perhonen. Nyt kun olisi tänne tullut vaikka, siis kuvitelkaa, vaikka 1,50 olisi tullut. Se 3000 kun olisi tullut, niin olisiko käskään kärisi yhtä. Ei vitja. Kerkesinhän minä vielä nauhoittamaankin. Jumaleissön. No, parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Aina unohtuu. Aina unohtuu. Joo, maanantaita kaikille ja uutta viikkoa. Siihen tulee lisää vaillit vielä, joo, mutta ei minnekään. Ei kerta kaikkiaan minnekään. Niin maanantai, tämmönen pikainen, pienoinen 50 jörbelön haistelu tähän kolmisilmäiseen tyyppiin. Katsotaan, että minkälaisella tuulella se on. Pikkusen on nyt ollut havaittavissa sellaista viikonlopun jälkeistä tahmaisuutta, tahmatassumaisuutta karkassa. No, semmoista se välillä on. Mut joo, eihän tässä kuulkaas. Minä pyörittelen ja jos tässä jotain rupeaa järkevää näkymään, niin kyllä te pääsette katselemaan sitten. Ja sieltäkö lähtee buildaamaan? Ei lähde. Sinne tulee lisävaildit. Noin. Vielä tulee lisävaildit. Noin ja Wild Wheel voisi jotakin auttaa. Thank you very very much. Sillä välin kun Garga tässä pyörittelee ja pyörii, niin halusitte tai ette, niin minäpä kuuntelutan teillä pienen luikautuksen. Mutta täytyy muistaa, että tämä on soitettu sitten nailonkielisellä kitaralla, ei teräskielisellä. Minulla on myöskin teräskielinen, mutta luikautin tuon sitten nylon squitterillä. Otetaanpas musiikit pois tuolta. Hetkonen, minäpä sammutan ton ilmastointilaitteen. Ei ole nyt niinku viilentämässä, mutta mä kävin suihkussa, niin poistaa ton ylimääräisen kosteuden vekka. Katsotaas tää eka. Ei oo paljon kahtomista. Tää on nauhoitettu kännykän ääninauhurilla, jotenka äänen laatu on varmaan sitten vähän sellaista ja tällaista, mutta let's go. Toivottavasti, no joo, en sanokaan mitään. Thank you.
Ei ehkä enempää. Ei ehkä enempää. Katsokaa heti, kun lopetin korvien rääkkäämisen. Noni, karkaki on rupes. Kattokaa. Siis tää on... Meillä on karka. Meillä on karka tulossa. Heti, kun lopetin teidän rakkaiden kanavani katselijoiden korvien rääkkäämisen ja myöskin karkan korvien rääkkäämisen, niin katsokaa kuinka hän palkitsee. Katsokaa kuinka palkitsee. Pinkit. Ei. No just päälle. Voi perhonen. Mut tällainen maaginen vaikutus on, kun lopettaa kitaran ja korvien rääkkäämisen. No, 50x karka on aina 50x karka. I'll take it. Melkein takaisin starttiin. Ei kun hommelit jatkuvat. Hyvä. Sieltä Wilde ja oranssit lähtee sieltä. Tää on huono. Joo, ei minnekään. Toi oli kyllä. Joo. Mitäs nyt? Ei mitään mainittavaa. Sinne vielä Wilde ja sieltä vielä. Mutta ei minnekään. Tuhoamista tuhoamisen perään. Se ei johda kyllä yhtään minnekään. Muuta kuin 10x-voittoa. Odottakaapa hetkinen. Minä käyn hakemassa vähän limpparia, limukkaa. Hetkonen pienoinen. Niin, kipasin tuolla mansionini länsisiivessä. Coca-Cola, sokeriton vanilja. Ai, ai. Ja vielä kerran. Ai, että tämä on hyvää. Todellakin vilpoisena. On hyvä. On. Sieltä Wildeja tulee, mutta muutosta... ei taita tuplamuutosta saada. Ei ihan riitä. Ei. Sinisiä. Noista. Sinisiä. Ei. Sinisiä osta. No. Ei. Ja nyt tulee Wildeviilto, mistä ei ole minkään valtakunnan apua. Kattokaa. Ei mitään. Juuri näin. Ja nyt ei ole tulossa Wildeviiltoa. Nyt tulee Pinkkiviilto. Ei. No, 10x-voitto. Kumminkin. This is 3. Joo.
sinne alas lisää wildeja ja väärin päin on noi hommelit. Eka olisi pitänyt olla toi viilto ja sitten vasta toi tuhoaminen. Nää on aivan väärässä järjestyksessä. Ensin viilto ja sitten tuhoaminen. Ei minnekään mene tämä. Näin. Mut kyllä on hyvä tämä sokasola vanilja. Tässä kun höpöttelee, niin suu alkaa kuivumaan. Tosiaan. Tosiaan. 4 kimpat, mutta ne on tuolla sivussa. Elikkä. No sinne vielä lisää wildit. Harmi, kun ei tuota muutosta saatu. Saatiin se nytten, mutta ei minnekään. Nope. Mut semmoista pienen pientä tekemisen meininkiä nyt on kyllä niin kuin havaittavissa. Piristystä. Ja Wild Wild, mistä ei oo mitään hyötyä. Mistä minä tiedän tämä? Voi perhonen sinun kanssasi. Missä oli se yksi? 14x2. Jos tässä olisi ollut 15x2, tämä big win olisi ollut ultra win. Dang! Mutta hyvä, että edes tämmönen tuli. Pienoinen. Mälkkykäinen. Kyllä se tästä näin, kuulkaas. Piristyy tämä kaveri. Ja on viikonlopun jäljiltä aina. Vähän semmoista nihkeitä ja tahmeita, mutta pikkuhiljalle. Tehdään tämmönen salainen, kuulkaas, peliliike. 4 kappaletta euron panoksella. Tämä kun tekee, niin täältä alkaa semmoinen salainen salainen koodi purkautumaan tätä pelin sisältä. Se kehittää pinkit tuplana sitten. Monesko spinni tää mutta oli 3. Eikös? Nyt on 4. Näin. Sitten näitä 80 sentin spinneroisia 5 kappaletta. Hetkinen, oliko tää 3. vai 4? Näin. Joo, kyllä se meni nyt oikein. Kyllä, nyt otetaan 80 ja sitten 60 sentille takaisin. Nyt on aktivoituna tuplapinkit. Tässä muuten oho, sielläpä oli vihreitä, mutta ei ihan tarpeeksi kuitenkaan. Niin, vähän tämmönen. No, niin, no surullinenhan tämä nyt on tietenkin, mutta aikaa on jo 5 vuotta. Tää Perttu Häkkinen, toimittaja, kirjailija, se pyöräilyonnettomuus, niin pimeää on ollut siinä, kun tämä on tapahtunut. Mutta tässä nyt mikä lähinnä niin kuin vähän on semmoista creepyä meininkiä, niin joo, tuossa. Tämä oli
Perttu oli omalla Twitter-tilillään vuonna 2016 jouluaattona laittanut tämmöisen tweetin. Kuolin ilmoitukseni kirjoitettakoon sanat, nauroi yksin pimeässä ja eli unelmissa. Ja hän menehtyi ajaessaan polkupyörällä pimeässä. Ja eihän sitä tiedä, onko myöskin unelmoinut siinä samalla. Mutta aika semmonen vähän tavalla creepy juttu tommonen. 2 vuotta myöhemmin, 2018, niin sitten kävi toteen. Sinne tulee vielä lisää vaildeja. Ei minnekään. Ei kerta kaikkiaan minnekään. Oranssit tulee oikeelta kerran, eli toi muutos tulee vielä. Mutta eipä taida. Ei. Ei riitä minnekään. Nyt tulee keskelle, hyvä. No, olen luhari, heti luhari. Hyvä. Juu. Meillä on karka. Kyllä. We have a Gargantuan. Ai sitten ei. Ja kattokaa, nyt tiputtaa näitten päälle. Tähän näin. Tähän ja tähän. 3 kimpat. Ja tähän jättää. Ei vaan. Se ei vaan mene karkkaan. Kattokaa. Ei mene. No. On. Nyt muuta. Pikkejä. Oi. Ei siinä tää. Ei minnekään. Ei. No ehkä paras spotti oli toi. No. Pinkkiä lisää. No olihan tää nyt parempi joku äsken. Paljon parempi. Piristyy. Kyllä. Tehdäänpä semmonen homma, että käydään testailemassa Gigantonesia. Minkälaisella fiiliksellä se on tämä pömpeli. Katsotaan. Tässä on muistaakseni 4000, tossahan toi lukeekin. 4000 kertaa panos on maksimivoitto tässä pelissä. Oho, siinäpä oli pinkki. Noni, ja nyt hyvä. Ei tommonen, ei vaan riitä minnekään. Ei, 60. Tätä näin, ja sitten Reactoons 2. Jep. Tänne näin. Ja noin. Tästä mä en itse asiassa tiedä, että paljonkohan tässä on se maksimi? X-määräinen voitto. Paljonkohan se on? Kyllä mulla tästä on. Paljonkohan minä olen tästä saanut? Eiku joo. Se oli kuulkaapas. Silloin kun tää game tuli,
mutta se oli vain 40 sentin laukulla. Se oli 400 euroa vähän päälle. Niin olikin, kyllä. Et 1000x nyt ainakin ilmeisesti on mahdollista saada. Kylläpä oli tarpeellinen tämäkin. Tämäkin systeemi. Ja siihen hyyt. Juurikin näin. Sinne vaan lisää valdia. Joo. Siitä vielä noin. Ja noin. Ja tönk. Sieltä. Ja nyt. Semmonen kunnon plöräys. Kolme kimpat. Lisää wildeja tarvitaan. Hyvä. Sinne tulee vielä. Noin. Vieläkin tulee. Ja siihenpä se hyytykin. Se sitten hyytyykin. Tarvitsisi lisää wildeja. Wildeja. Ja siihen hyyty. Pök. Näin. Yllätä! Ylös vielä wildeja! Wildeja, lisää wildeja! Energuunsi. Voi kukkanen! Ja vielä yksi. 40 sentin noin. Ja sitten tänne näin käästi. Kokeillaanhan tätäkin geimiä. Ei riitä toi trinariin. Eikä riitä tämäkään. Tämä riittää. Kyllä. Ja melkein 10 jörön voittoja alla. Ja nyt bonus siitä. Bonus tulee. Kyllä. Bonaria pukkaa niin, että tukka lähtee päästä. Tää saattaisi ollakin bonus. Jos tämä ei ole bonaari, niin minä syön hatullisen itseään. Nyt jos trollaa tämän vielä, niin... Onhan se! Sieltä luikahti. 4 spinniä kerettiin pelaamaan. 4 spinniä! Pitäisiköhän kokeilla pitkästä aikaa... Staaria. Tää on poissuljettu aina. Never. Ei, kyllä mennään loveilla. Ja siitä heti lautaset, rouvia. Nyt lautasista rouvat. Mitä nää teet? Joo, tää oli tämmönen bonaari. Tää oli tämmönen bonaari. No tuli kyllä niin nopeesti, että tietenkin tää nyt oli ehkä odotettavissakin. Parempi kuin ei mitään. Sitten
Käydäänpä kuulkaas sitä. Razer Shark. Mikäs se oli se uusi Razer Shark? Razer Returns. Tätä minä tarkoitin. 3000. Oho. Tässä ilmeisesti on niinkun potentiaalia. Potentiaalia niin sanotusti. Pistetään 60 senttiä. Niin, tässä pystyy... Joo. Tää on ilmeisesti se paras. Minä luin eka, että 5 torpedon pöräytystä. Vai onko tämä se paras? No. Olkoon miten on. Tuota. Oho, ei tästä näin kuin tästä. Sitten parikymmentä spinniä. Razer Returns pöräytykseen. Aha, saatiin levää. Noi levähommat on semmosia, että ne saattaa muuttua sitten. Et sieltä voi niinku tulla vaikka tyyliin bonaari sitten, tai noita kerroin juttuja. JNE. Noni, ja ylös tulee. Uhui, kyllä, ei ylös, mutta viereen. Mutta tää on varmaan se ihan... Ai niin, kun tässä pystyy, joo. Uhka pelaa kerran, niin kaikki on nyt X1 voitto. Jos uhka pelattaa, niin siitä voi tulla vaikka X10 voitto ja kaikki. Tää X5 sitten voi olla, että menee tähän niin sanottuun pissirakoon. Ai niin, täällä on X25-ki. Ja pissirakoon mennään. Tök. Hetkinen, sanoi Putkinen. Maksaskohan tämä jotain? En mä enää kyllä rupee uhka pelaamaan. Eikös tää oo jo ihan hyvä, siis tälleen niinku pelaamalla saatu bonaari, ettei oo ostettu. Mä en oo tota... Onko mä kertaakaan tää pelannut? En varmaankaan. En muista ainakaan. Kyllä me nyt tämä otetaan ehkäpä jo. Vai naukkautetaanko vielä? Ei. Katotta. Voihan se olla, että tämäkään ei maksa yhtään mitään. Toivotaan. High-bonus. Okei. Toivotaan, että jotakin maksaa. Varmaan trollas. Trollihan tämä on tietenkin. Lisää levää. Ylös levää nyt äkkiä, ettei kierrokset lopu kesken. Levää. Joo, trolli. This was troll. No vielä saatiin levää. Hei, nyt! 3000. Nämä on kaikki kertaa 29. Hei! Mut miettikää, voi perhonen.
Nyt kun olisi tänne tullut vaikka, siis kuvitelkaa, vaikka 1,50 olisi tullut. Se 3,000 kun olisi tullut, niin olisiko käskään kärisi yhtä? Ei vitjaa. Mutta voisihan tämä nyt parempikin olla. Anna levää nyt lisää, ettei lopu kiekat kesken. Levää, levää, levää. Levää. Come on. No, tähän se hyytyi sitten. Tähänhän se hyytyi. Jep. No. Melkein 200x. Hyi itta, kun olisi tuohon tullut vaikka joku... Siis vaikka 10 tai 20. Noitten ykkösten ja kakkosten sijaan. Vittu, olisi mitään maksanut. Ihan ok. Melkein 200x. Otetaan vastaan. Ja pelaamalla saatu bonari kumminkin. Ihan ok. Ihan ok. Tuota. Mietin tässä, että mikä se olisi. Mikä se olisi seuraava peli? Kokeillaanpa Wild Framesia. Tätä näin. Minkälaisella tuulella on hän? Ja pahoitteluni, mulla on ollut tuossa semmoista vähän kesäflunssan tynkkää. Tai oli. Ja sitten oli paussia, mutta nyt tuli uudelleen. Niin. Nyt olisi se wildcardti maistunut, kun oli noin paljon wild, noita valmiiksi noita wildeja. Ai. Niin ääni on vähän tämmönen kuin on, mutta ei anneta sen häiritä. Mut kylläpä ois äsken maistunut. Voi että. Siis... Wild card. Puhelimeen piti vastata, meilläkö on bonus täällä. Meilläkö on bonus, mutta eihän tässä nyt kyllä ole yhtään mitään. Ei kun ne ei konnektaa edes. Ei. Tää on surkki. No, 60. I'll take it. Ja aika nopeasti tullut bonari. 6 pinniä kerettiin pyörittää. Joo, tosissaan puhelin soi, niin piti vastata välillä siihen. Puhe elimeen. No, kyllähän nämä nyt jotakin makselee kuitenkin. Kuitenkin. Ja aika nopeasti on nyt tullut näitä bonuksia. Moon Princessas tuli aika nopeasti ja tästä tuli ja... Noniin, ja nyt tähän törätä semmonen... Ei ihan tullut. Toivomuksieni mukainen. Mutta tiedättekö mitä? Mun täytyy lähteä pesukonetta kantamaan kaverina. Niin. Päättyy tämä pätkä, kuulkaapa tähän näin. Kello on 13.58. Joo, 2:30 aikaan täytyy olla tuolla mestoilla. Kyllä se nyt täytyy kuulkaas lopetella. Saattaa olla, että iltapäivällä vähän vielä myöhemmin tuossa tai illemmalla, niin jatkan. Katsotaan.
Mutta tota, tällä erää pistetään muutama semmonen hairolli. Muutama hairolli. Tällä erää minä toivottelen kaikille erittäin mukavaa maanantain jatkoa, viikon jatkoa. Tota, ja näin ikkäästi. 50 pari hunttia. Ei nyt mitään maata mullistavaa eikä elämää mullistavaa, mutta... Nytkö? Ei. Ei. Mutta tota, jotakin kumminkin. Tossa olisi siinä Razer, mikä se oli, Razer Returns pelissä, niin siinä oli niin sanotusti kyllä äsken potentiaalia aika moisse. Palikohan siinä multa se maksimi, mitä siinä pystyy tulemaan noita. Niitä, siis ne numerot, mitkä tuli. Ykkönen, kakkonen, yksi. Oliko se niinku 4? 4 siinä taisi olla niinku yhteensä niitä. Miettikö, sinne olisi tullut vaikka, sanotaan, 50 tai 100. Ja kertoimet oli 26, kun ne oli. Vai paljonko ne oli. Ois voinut kärjistää, niin sanotusti. Mutta hei, nyt minä joudun lähtemään oikeesti, niin en enempää höpiskele tässä näin. Tämmöset pelit tällä kertaa. Ehkä jatkan vielä iltapäivällä. Voi olla, että en jatka. Katsotaan, mitenkä kerkeen. Tosissaan, mukavaa viikon jatkoa kaikille ja saattaa tällä viikolla tulla pätkä tai sitten ei viikonloppuna katsellaan. Kyllä näitä aina putkahtelee. Kiitos kaikille ja burr, jentes.